No niin, tähänkin biisille itse tarinata näin. Niin. Kenen kanssa oltiin siellä keikalla? Varmaan Matti-bändin kanssa. Joo, ja sitten Ylä-Jemmeri Plus. Eikö niin, oltiin siis, joo, oltiin Myllosen kanssa keikalla tuolla... Tuolla Ylistarossa. Eikä oltu vaan tuolla Kujakollissa. Ai, no, vähän kauempaa. Ja siellä oli tämmöinen paikkakunnan ulkopuolinen jamppa tuli kuin hirveässä kännissä, että soittakaa tämä CCR. Mutta että, joo. Mä soitetaankin, mitä tässä haluaisin kuulla. Niin, niin. Soittakaa se Batman Rising. Mikä? Batman Rising! No, elämä. Niin se oli valmis. Siis tämä, niin, no siis Batman on. Batman ja Rising on rusina. Ja sitten on myöntä Batmanin rusina. Tosi se jamppa, että kyllä ehtinyt sinä, että vaan kuulee ja sai kuolonsaka paastot ja kaatunut pöydälle. Voiko tästäkin yhtä muuten tulla siihen samaan johtopäätöksen, että biisin voi tehdä todellakin mistä vaan? Kelle kuuluu Gramex? Sille jampalle tulee turpas kyläkoulissa. Se sai ne siinä jo kerralla. Kyllä loppuun kurakseen. Sai Gramex kerta heitun. Kerta korva. Nää on noita pokettia valmis luopumaan vielä. Ei osu tulisi ainakaan. No niin. Onko niin? Ai siis Batman suuttuin, ai siis ryhtyi riehumaan, kun eväs laukusta puuttui, rusinat aivan kokonaan. Paras jäädä on himaan, kun riehumaan lähti Batman vihoissaan. Kuin mieleltään vajaa, tuskin pysyy enää rikoissaan. Sankarimme epätoivoon ajaa, hävikki tuo rusinoissaan. Paras jäädä on himaan, kun riehumaan lähti Batman vihoissaan. Paras jäädä on himaan. Kiitos! All right.